No niin, tervetuloa uudelle videolle. Nyt ollaan aika kauniissa maisemissa. Kyteen golfissa ja tänään pelataan Sämpin kanssa vähän kolopalloa. Reikäpeli. Otetaan tasoituksille reikäpeli. Ota left. Sä oot leftis, mä oon rightis, oot high lightis, yes eli nightis ja siitä poikki. Northwesti mennään pelaa. Tehdään siitä. Tonne näin. Tuossa, no voit mennä tuolta tali. Mennään pelaa Northwesti. Etuisi pelataan tähän ja sitten pelataan takaisin, pistetään tuonne timpulilta talokanavalle. Ei laiteta. Miten savata oikeasti oman niin kuin kakkoskanavan, jossa voisi sitten laittaa ihan saman golfia, prätkää ja kaikkea mahdollista. Niin. Mutta stoppi. Ei stopannut. En stopannut. Tässä on vähän jarrut on vähän. Niin, mä kanssa sitä vähän ihmettelin. Tuli vähän jarruja niin paljon. Northwest 1 vasuri. Joo, mutta mennään tuohon chippaille ja puttaille. Täällä on aika mielettömät mesta. Meillä on joku, paljon mennyt aikaa. 18 minsaa. Let's go. Lähdetään katsomaan, tuossa on mun taukoiska. On pikku blosissa. No niin. 6-5. Niin, 6-5 on ihan takapoksi. Ja me pelataan 5-5. Ei kun hetkinen, 4-8 on punaiset. Me pelataan niinku 5-5. Ei kun 5-5. Miltä me nyt pelataan? Mikä se on? Katsotaan mikä meillä on täällä laitettu. T5-5. No niin, se on keltainen. Tuolla on keltainen. Tää on valkoinen. Tuo on valkoinen. Mietinkin, että ne oli tuolla ihan edessä. Nyt heitetään tiitä, kumpi aloittaa, koska reikäpeli, niin aloituksella on merkitystä. No se on Merilän Mikko aloittaa. Timpurilta talo. Rakennetaanko me tänne mökki? Katsotaan kehtaako. Ei muuta kuin hei, hyviä lyöntejä, mahdollisimman pitkiä. Ja mahdollisimman vähän hukkuneita palloja. Silloin yleensä peli on mennyt ihan hyvin. Se on ainakin parempaa päin. Onko ready? Joo, se on ready. Syntyessään. Eli pallo on ilmaa. Väärä slogani. Pallo raffi. Pallo raffi. Ja raffi meininki. Raffi meininki. Siksi me tästä aloitetaan eikä tuolta rangeiltä. Niin. Harjoituslyönti ei oo, mut mullikaani oo. Joo, mä ottaa mullarit. Mullikaani oo. Tän takia meillä on mullikaani. Ei vittu. Tän takia meillä on mullikaanit. Noni, se on muuten ihan Samperin hyvä veto. Termospullo. Joo, terve. Hieno lyönti. Kesken vaan jäi tommosit pikku pusus, kun halus osua siihen palloon välissä. Oho, sehän uppos kuin vanhaa ihmisen. Mä lähden tähtää tonne sähköpylvästä päin, tonne vasemmalle, niin mä saan se sieltä. Terve! Se meni pitkälle. Nyt mä otan mun mularin käyttöön. Treffi, bubi. Pitäis mun tähtää tonne? Kato, mä tähtään tonne ja täällä on tuolla. No se on ihan sama osoite. Mä jatkan sit tuolta. Se on pelissä! No meillähän ensimmäinen reikä alkoi tavallaan hauskalla, nimittäin mullikaanit oli molemmilla. Joo, mullikaanit oli käytössä. Vaikka onkin päivän toinen kierros, niin spesial mullikaanit. Joo, kyllä sen verran raffisti me pelataan taas tänään, että kyllä se mullikaani on. Mullikaani on ihan kiva juttu siis se, että jos joku sitä vetää herneen enää, niin sit saa vetää, että tää golfi pitää olla hauskaa. No se on näin. Mut kyllä niitäkin on. Niin. Niitäkin on kyllä. On, mut jokainen sitten kuitenkin vaan viime kädessä on vastuussa sitä omasta tuloksestaan vaan itsellensä. Että just näin, varsinkin sit, kun ei pelata mitään kisoja tai mitään tällaista. Se on sitten ihan toinen juttu. Kun pelataan jossain kisoissa, niin silloin se on asia erikseen, mutta jos sä pelaat omaa kierrosta, niin se on niinku itteensähän sä vaan kusetat siinä, että ei se niinku mitä sitä muut haittaa. Se on just näin. Pahemmaksi mä katson ne ihmiset, ketkä ei niinku ikinä palauta tuloskortteja, sitten ne menee sinne kisoihin ja ne oikeesti pelaa 20 tasotuksella ja sitten ne sinne. Se on mun mielestä niinku, joo, se on kusettamista. Se, että jos jollain on vähän liian hyvä tasotus ja antaa muille eteen, niin se mitä sitten? Se on just näin. No niin, Hana! Täällä Lamborghini muuten liikkuu. No, tää on oikeesti vähän hätäinen laitos. Kannattaa sit valoa, ettei valoa. Mulla tuli yhtäkkiä R-vika. Missä se äijäpallo oli? Se on tuo veden jälkeen tuolla oikealla. Mä luulin, että se meni veteen, mutta ei se mennytkään. Se oli pitkä lyönti. Tuo on raffis. Kato, raffi golfi, raffi meininki. Mut hei, ainakin väylät näyttäis olevan mintis. Käytiin siis tänä aamupäivänä pelaa
aloitetaan aamulla. Lämmittelee linnagolfissa. Joo, linnagolf. Se oli hieno keli. Oli. Ja kenttä ja... Hei, mä pelasin varmaan 3 kauteen parhaan kierroksessa. Joo, mä pelasin tuollaisen kevyen 96 syntymävuoden. Joku 150 on lipulle. Mä otan rautaseiska, sivu vastatuuli. Heittää aika paljon. Ja greenillä. Ei vähän yli. Vähän meni pitkäksi. Jos mä en vielä sanonut, niin me pelataan tasotuksilla siis tää kisa tässä. Eli Mikolla on korkeampi händäri, niin me otetaan sit tää tasotuksilla. Ja sä saat Mikko tähän yhden eteen. Mä yleensä tarvitsee vähän enemmän eteen. Saattaa olla, että kohta alkaa tuulee. Tuuli on kyllä paha. Pitsi vai 9? Jokainen saa päättää itse. Ehkä vedetään 9. Tähän ei mieti. Suosittelen vetää sit vasemmalle. Joo, sit tonne greenin vasurille, jotta jotain mahista, että löytyy pallo. Ihan siisti. Vähän raffimpaa peliä. Hei, tuota timpuri kaivaa kato kuokala maata, niin tähän me rakennetaan se meidän väylätalo. Se on niinku vähän isompaa bunkkeria. Pitäis meilläkin olla hiekkaa mukana, että saadaan perustukset kuntoon täällä. Ei se kyllä sitten taitu sinne. Kyllä se tuli sieltä vaan. Joo. Hyvä se on. Se on ihan jees. Greenillä mulla on siinä, Mikko on siinä. No se tohon, se on tullut alas. Ihan just tohon. Siinä on linjat ja kaikki on hyvät tosta noin vaan. Vähän pitkäksi. Tää näyttää taas vähän paremmalta kuin toi harjoitusgreen. Joo. Eiks niin? On muuten sit semmonen juttu, että tästä taka otetaan aina pois, kun aletaan puttaa näitä. Meinaa niin iso blossis täällä. Ota rauha, mä käyn chippaan välillä. Kattokaa vähän, miten toi taipuu, toi lippu tossa. Otanko mä sen valmiiksi pois? Älä ota, kun mä käyn chippaamassa. Tai ota vaan. Ota, mä katson, näekö mä sen. Kyllä mä sen tässä näen. Joo, ota vaan. Löi sen ali. Mut ei ollut Muhammed. Paljon sieltä tuli? Koko raha edestä. 6. Joo. Eli mun pitää tehdä bogi, niin menee tasan. Nyt mut lähtee baari tästä. Bogilla menee tasan. Ja baarilla olisi mennyt mulle voitto. Okei. Okay. Ei voitto maistunut. Ei voitto tästä maistunut. Räylästä. Tuleeko tasuri vai saat sä Mikko heti tästä yhden? Olis kiva päästä kärkeen. En antanut siimaa. Even Steven eli Steven King. Mulla oli toi kolmas putti, oli kyllä ihan liikaa. Monta sulla? Oliks se ollut ku 1 tohon, 2, 3 tohon, 4, 5, 6, joo. Ja mulla oli 1, 2, 3, 4 ja 5, joo. Eiks mulla 6 ollut? Joo, sulla oli 6 ja mulla oli 5. Mikko saa sitten jokaiselle reijälle eteen, paitsi nelosväylälle, eiks se niin ollut? Niin se taisi mennä, että... Sä saat jokaiselle, mä en saa yhdelle. Katsotaas vielä. Joo, nelosväylä par 3, siihen Mikko ei saa, muille, kaikille muille se saa. Ja siis tosiaan mä teen tästä 2 videoa, 2 eri reikäpeliä, etuysi erikseen ja takaysi erikseen. Tasoissa ollaan. Ja nythän meillä on tämmönen reikä. Reikä on. Tässä on muuten hassu, kun tässä ei ole niitä väylä. Väyläopasteita ei ole, se pitää kyllä sanoa, että se on vähän kökkö. Mutta otetaan tästä näin. Se on noissa laatoissa, mitä tossa niin. On. Mut väylä... 261 keskelle. Pikkonen ylämäki. Tässä on niinku pientä venttailua tiedossa näköjään, mutta se ei niinku loppupeleissä meitä haittaa silleen, että... Ja me saadaan ottaa ihan rennossa, kun meillä on kuitenkin sitten auto tässä käytössä. Niin. Tuolla on lippu. Tosiaan nämä odotti niin kauan, kunnes skriini oli tyhjä. Mä en tiedä, löykö sinne kukaan sinne greenille. Ei. Ei tainnut lyödä. Sitten tuossa on yksi mestari vielä, niin löi punaisilta. Ei siis mitään pahaa, mutta sitä vaan niin kuin lähinnä, että hän olisi voinut lyödä niin kuin aika kauan sitten. Tänne kuitenkin. Edistäkseen peliä. 320 metriä on lipulla. Onko? Mulla näyttää 261. Toi ei aina ole ihan oikee. Kokeilepa annaspas noin. Noin. Nyt on oikee. Se kato näyttää sen tiipoksin, missä se pitäisi olla. Se on 266 keskellä sen mukaan. Mulla on 261 kellon mukaan. Huonosti näkyy, mutta 260 par 4. Me lähdetään tykittää tonne molemmat, niin driveriin.
Daiveri, me tahdon niitä suudelleen. Mut joo, 267 taisi olla ja isolla kanunana lähdetään tykittää. Äijä kyllä ottaa tuota Slice and Dicen varaa koko ajan, vaan enemmän ja enemmän. Ihan keskellä väylää. Siellä pomppi löytyy. Ei ole ihan keskellä väylää ja joo, sulla on tuolla toisessa tiiboksissa. Se on ihan hyvä. Se on varmaan, jäi se siihen. Ei. Ei jäänyt. Liukuu pois. Tuleeko siihen takakierrät sitten mukaan? Back switch back. All right. 3637. Tule nyt vähän taaksepäin sieltä. Ei oo. Ei siinä istu. Oli ihan hyvä chippi. Sanokko voi? Ei se kyllä sieltä niinku valu yhtä. Ja ihan liian hiljainen. Tulee vielä takaisin. Vähän jätit reissu. Oho! Äijä on... Löin taaksepäin. Löin taaksepäin, joo. Neljäs lyönti lähtee tästä. Joo. Äijä kyllä halusi jättää hommia vielä. Onko siellä? Ei! Ei maistu. Okei. Tää on niinku 6, 7, 8, vaikka laitetaan 9 sinne, ei sillä. Sobogipisteet on nollas. Mä otan tästä pörö sisään. Kato. Ei vitsi laittanu. Ei mene helpotkaan. Kato. Mitä otat säkin? Vihdoin viime. 3 putin blockfest. No, kieltämättä pientä hätäilyä tossa ehkä havainnoin. Ei. Musta tuntuu, että ne oli vähän nopeammin kuin se harkkakriini, mitä. Ihan reilusti. Eikö se ole? Paljon no. Niinku, se oli vähän anto väärää osviittaa nyt. Ei niinku ei maistunut. Nyt kohti uusia pettymyksiä hymyhuuli. No hei, maistelusta puheen olla. Pitäisikö meidän maistaa yhden? Tää ei oo sponssikamaa, mut Lidlistä käytiin hakee. Jos Lidl haluu sponssaa meille tai mulle, vois Mikollekin sponssais haluu, mutta urheilujuomaa. Meillä on tällaiset vehnäpiitoset proteiinijuomat täällä mukana. Heti helpottaa olotilaa. Vai ettien, että maistuuks sulle jaffa? Maistuu. Maistuu. Sitten lähdetään vetämään. Kun lähdetään noit bunkkereit kohti, niin se tulee sieltä. Oho, hiha! Miksi ei nyt ole slice and dice? Ei, mä vedin sen hihaa ihan kunnon. Joo, voin kertoa, että en oo etsimässä tota palloa. Mä vedän tästä heti kakkospallo. Mikolle helppo tehtävä. Sattuu sitä paremmissakin piireissä. No niin. Taisi mennä tuonne bunkkeriin. En ole ihan varma, meniks puhki. Jous. Varmuuden vuoksi. Mutta hei, bunkkerissa se on pelattavissa. Se onkin totta, joo. Se on väylällä. Mikolla bunkkerissa. Mä en tiedä, missä mun toinen pallo on. Sori, nyt saat lyödä ilman mua. Me etsi mun pallo jonnekin. Mikko veti tuohon väylälle. Mulla on tässä kakkospallo. Mä lähden vetää riskillä. Tuo näkyy ehkä jossain tuo. Sinne on joku 2.40. No en mä sinne asti saa. Häh? Vittu, voiko se mennä sinne? Mä menen siihen sivuun vähän tähystä ja yritän huutaa, jos se sattuis. Missä se on? Onks siinä vasemmalla jotain bunkkeria? Oh. On. 290 on lipukantajatyyppiä. No ei voi olla.
239 keskellä. Näetkö se mihin meni? Oli aika hyvä veto. Sult lähtee kolmas. Mä oon nyt lyönyt neljä. Kolmas lyönti joo, koska mä oon nyt lyönyt neljä. Bunkkerissa otin rauta ysillä ja tähän näin. Ajattelin, että mieluummin nousetaan ylös sieltä, kun yritetään jotain räkiä. Mulla on varmaan biitsillä. Ysillä. Mulla on nää chipit ollu nyt viime päivinä niin hankalia. Hyvä chippi oli. Siinä oli oikein mittakin. Joo, mulla on siinä. Mikolla on tossa. Sun lähtee... Joo, viides, paariputti. Joo. Itseasiassa mulla on kans paariputti. Kato, meneekö? Ka-ching! Aika siisti. Se oli niinku kakkospallo Eagle muuten. Äijähän saa tähän yhden eteen, että nyt sun pitäis laittaa. No laittohan se. Yksi appina vielä mennään. Joo. Meni tiukaks tää reikä. Raffi Golf, yksi app vieläkin. 92 keskelle. Mä otan 48. Ja laita se siihen lähelle. Onko me pieni myötätuuli? Oh. Ei, kyllä tää sivusta tulee. Sivutuuli, niin sivumyötäne. Eli mieluummin oikealle puolelle. Oho. Vähän pitkäksi. Heidät sitten pitkäksi. Mut se on ihan jees. Hei muuten Hermannille terveisiä. Täällä on laatupäivystyksen tiit käytössä ja pallot on kyllä mennyt jo aikopäivi sitten. Mä olin kuvaa TikToki. Ei muuta kuin eteenpäin. Oliks tää se ainut väylä, missä mä en sanonut eteen? Jep. No mä sit annoin sulle eteen, kun mä löin niinku punaista yli pääsin, mut siinä sitten oli. Ei vieläkään greenille. Ei mitään. Ei, kyllä se on siinä reunalla jo. Oi, oi, oi. Siellä missä nurmikko ei enää kasva. Ja pitkäksi. Äijä laittoi siis semmoisen Ferrarin tänne, että siinä jää kyllä Teslat kakkoseksi. Pääsitkö raffiin? Melkein. Niinhän sä aina sanot, ettei saa jättää vajukiksi. Se on kyllä ihan totta. Ja nyt sä sit jätit? Niin jätin. Pitäisikö mun laittaa birdie tästä sisään? No ei se kaukan ollu. Mun lähtee jo tuplaa. Pitäisikö välillä ostaa Marssi? Mä voin laittaa tämän tästä sisään. Niin tää on niinku tää puttipeli on mulla nyt kyllä ollut tänään ihan. Kato! Näit sä? 360. Bugi ton takia. Meni hätäilee, mut mä vein tän reijän. Se on valmis. Huop. No Mikko, pitäisikö sulla osua välillä vähän palloa? Joo, mutta mä sanoin, että se ei ole se kaikkein pahin. Kyllä ne on nää. Se on ihan sama, viedäks mä se yhdellä vai kahdella sinne greenille. Kun sit jos greenille tulee neljällä ja viidellä putilla ulos, niin sillä pitäisi lyödä se koko reikä. Joo, totta. Se moti menee sillä väylällä, niin sit se vähän menee. Et ei sitä sit hirveästi jaksa katsella. Ja se pitäisi ottaa vaan aina se oma rauha, mutta sit ei sitä. Niistä on välillä aina tuotettu sitten. Mut ei se. Siitä tuli taas putteja sen verran, kun olisi pitänyt saada palloa niinku kokonaistulokseen. Mut siis tää on, sanotaan, että todella vaikee noi greenit, että... Se oli muuten hankalaa, kun se harkkakriini oli niin erilainen. Niin, ei olisi pitänyt käydä ollenkaan. Ei, siihen oli vedetty reijät ja hiekotettu. Siinä niinku, kun me oltiin Linnagolfissa pelaamassa, niin siellä oli silleen, että kesti ekat 9 väylää tottuu siihen
että piti lyödä tosi hiljaa. Ja tuossa me kuitenkin sitten 20 minuuttia lätkittiin sitä, todettiin, että onpa hitaat greenit, että joutuu oikeasti voimalla lyömään. Sitten tullaan tänne, niin nyt ollaan ihan samassa jutussa taas. Jep, se on just näin. Eiköhän me lähdetä lyömään heitä tuohon tuonne 300. Joo, nyt uskaltaa. 5 euroa tii, kaikki tietää. Jos te tiedän, mä laitan linkin tuohon Halloween Scrambleen tuohon ylös. Tiedätte, miksi on 5 euroa tii. Norsun luu torni toi jo. Niin on. Mä en tiedä, kai se väylä on. Mulla karkas ihan täysin. Se on tuo koivujen luo. On semmonen puhuri, ettei mitään järkeä. Sivun myötäne. Hyvä veto on. Pikku jekku. Täällä on tällainen niinku oikeesti aika semituhti tää raffi. Että sehän tukehtuu tähän niinku... kun mummo oikeesti... pullakahveihin aamulla. Ihan oikeesti, mä astun ton päälle, mä olin just sanonut, että mä droppaan tähän. Ei omaa kautta mä sano. No niin tuhti toi raffi tossa, et niinku... No niin, se on raffi golfi. On Mikko! Mene! Hyvä oli! Putti chippi! Chippi putti! Pördi putti! Putti pördi! Ylämäki, muista se! Jep! Hyvän näköinen, mutta vajaaksi jätti. Hyvä, otat sä sitä takaa. Paari! Hyvä paari. Sehän on muuten siinä. Häh? Se on yksi appi enää. Sä veittää reiän. Onneksi olkoon. Kiitos. No niin. Ai miten, jos vedän 350 tässä, niin... Niin jos sä vedät tää greenille, niin mä tarjoan maksaa sun työntekijöiden palkat loppuvuodesta. Nyt on kyllä melkein semmonen, että kannattaisi yrittää niinku vetää ihan... Urut auki ja 3 palloa niin, tuohon ojaan. Koska siinä vaiheessa, kun puhutaan kuitenkin niinku äkkiä tosta 100 000, niin... Tota, mutta siltikin vaikka ihan täydellinen lyönti. Sitten 300 voisi olla, mutta sitten pitäisi olla kaikki uskomattomat pomput ja sun muut vielä. Niin. Jeesus ja kaikki pitäisi olla mukana. Otetaan semmoinen, että jos tuonne väylälle päästäisiin eikä tuonne bunkkereihin, sitten olisi kiva. Bunkkereiden ohi kuitenkin. Ei. Eteenpäin. Eteenpäin ja raffis olla. Mä lähden taas perinteisesti hakemaan tuolta just pientä slaissivaraa. Se oli muuten ihan järkyttävä pommi, voin kertoa. Siis mittaapa puhelimella se. Se oli muuten ihan hirveä veto. Kohta te näette, kuinka pitkälle Sämpi oikeesti löi kepsistä. No, miltäs meno maistuu? Meno maistuu vähän ruohikkoiselta. Tervetuloa tänne Raffi-golfi-kanavalle. Ei muuta kuin palloa raffi. Antti sai niin hyvä pommi tonne, niin ei tässä niinku... Nyt me mennään kaikki tai ei mitään ideologialla. Ottaisi driverin muuten, jos olisi isompi kumpu, mutta ei. Toivotaan, että saadaan tällä. Antti kii. Hyvä veto oli. Oli muuten tosi hyvä veto. Se oli muuten aikamoinen pommi tuolla. Varmaan 2,50. Katsotaan huvikseen paljon nyt mitä spoonilla säkin? Oli. Kumpi löi pienemmälle spoonilla vai? No niin, nyt ollaan tässä pallon vieressä. Pallo on tos noin. 276. 82 metriä ja 5-8 vetkeä. Laitaa pikku kisuttelut tonne. Aika nätti. Ihan jees oli. Oppikirjamatsku. Ja pöydi sisään. Mikko veti tollasen kevyen 252.
tuossa spoonilla. Sulla on melkein parempi lyönti tuossa spoonilla kuin tuo driveri. Niin, mutta se spoonilla olisi, että mä ikinä oppinut oikein lyömään sillä tuolla tikun päästä. Putti, chippi, chippi, putti, kutti, kutti, pitti, pitti. Olisi voinut olla pykälä verran kovempi. Pikkasen olisi voinut olla, mutta ei se nyt katastrofo. Muistakaahan korjata hei alastulojäljet. Näin ikään. Ja merkatkaa ystävällisesti palloa, ettei kaveri tarvii aina kettuilla siitä. Mikko, hei. Laita sisään. Hei. Kukko kiekuu siellä. Se on sitten birdie putti. Sä oot paarin putannu. Sä saat tähän yhden eteen. Mä en saa. Nyt mä laitan tää paari, eiku pirku sisään tästä. Mä jätin sen vajaaksi. Mitä ei saa tehdä? No ei ainakaan just noin. Mä teen paari. Sun ei pitää laittaa poki sisään nyt. Joo. Niin sit se on tasa. Se on Even Steven, Steven Seagull. Tiedättekö sen näyttelijä? Ai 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 ai. Se on. Tiedättekö mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa two up. Back to two up. Miltäs meno maistuu? Ei se mä ryssin sen avauksen. Siihen se on. Siin se on. Mut nyt ei sulkaan tullut 7 puttia. Ei nyt on 3. Ei toikaan nyt ihan mitään vielä kirjoihin laitettavaa tavaraa on, mutta... Tonne olisi pitänyt mennä. Raffi golf, raffi mennä. Aina offroita. Tämähän uppoo kuin vanhaa ihmisen. Let's go. Aloita hetki. Ei mitään haju. Väylällä. Väylällä. Voi tullut tähän toiselle väylälle tois. Eka pallo. Ota spuuni, tästä on joku aika paljon matkaa. Okei. Se on vähän liian raffi meininki. Joo, yksi rankku tästä lisäksi. En tiedä mihin se pallo meni, mä luulen, että se tuli tänne. Niin 1, 2, 3. Nyt lähtee 4 tästä. Kellon mukaan 170 taakse. Otetaan rautavitosen, vastatuuli. Meniköhän pitkäksi? Mullakin taisi ehkä mennä vähän. Joo, en ole ihan varma. Saattoi olla, että meni vähän pitkäksi. Pitkäksi tuo lyönti. Hyppi viukko kyytti. Mikolo birdin menossa tos. Ei maistu. Mäkin olen 4 lyönyt sen bulgarialaisen dropin jälkeen. Paari tästä. Pikkasen vasen oikee. Ihan tommonen kermanen. Mä lähdin puttaa sitä näköjään suoraan oikein. Mulla on bogiputti, sulla on paariputti. Viekö Mikko? Ei vienny. Ei se silleen maistu kyllä. Mulla on kyllä pakko pistää tää bogi sisään tästä. Joo. Ja sun lähtee bogi. Siis mitä niinku... Ei tää niinku... Tuppu. Tuliko sieltä nyt 8? Lumiukko. Mulla on 4. lyönti lähti tosta. 4. 6. 8 vissi. Joo. Eli onko mä nyt 3 appi sitten? Se oli sit siinä, elikkä tosiaan eikä muistettu, että 9 reikää, niin se on 3 ja 2 final. Mä laitan 3 ja 2 final, mä laitan tähän ton tuloksen.
Mut hei, kiitos. Otetaan kiitos. Kohta uusi matsi. Kohta uusi. Ja tulkaa kattoo takaisin reikäpelit sitten seuraavaksi. Ei mitään muuta kuin morjens. Ja moro.